Hyvää iltaa! Tämä on Crystal Caves Apogee-tasohyppely vuodelta 1991. Ja tämä starttaa täytevideosarjan, jossa on minun 10 top 10 DOS-peliä, ei missään erityisessä järjestyksessä. Minkä takia? No sen takia, koska DOS-pelaaminen on ihan parasta ja joskus ei ehdi striimaamaan, niin silloin pitää tehdä täytevideoita. Sen suuremmitta puheitta tässä on. Varmaan monet, jotka katsoo, niin on nuorempia, niin tämä ei niin resonoi, mutta mä tiedän, että monet tykkää DOS-peleistä yhä edelleenkin. Ja tämä on ensimmäinen peli, mitä mä olen ikinä pelannut omalla tietokoneella, jonka sain vuonna joskus 90. Olisiko 94 kuulostaa uskottavalta, että tämä on ollut silloin suhteellisen uusi. Ja mä sain yhden disketin sen koneen mukana, ja siinä disketillä oli yksi ohjelma, joka generoi noita PC-speaker-ääniefektejä, ja sitten siinä oli joku toinen ohjelma, jota mä en edes muista, ja sit siinä oli joku ihmeellinen juttu, jota tää henkilö, jolta mä sain sen, niin ei oikein tajunnut, ja se oli tämä peli. Se oli minun ensimmäinen peli. Tämän ensimmäisen shareware-osan nimi on The Trouble with Twibbles. Tässä on paljon Star Trek-viittaavaa huumoria, jota silloin en tietysti ymmärtänyt, koska mä en ymmärtänyt tekstejä. Mutta Ship's Log, Stardate 2121.04. Personal entry, record on. I've decided to fly into the Altairian star system against my better judgment. The perilous caves of Altair are my best hope of getting enough cash for a down payment on a Twibble farm. Press any key. Personal entry continued. With those furry Twibbles now, the rage of the galaxy, I need to get in now before the fat fades. Twibbles might be the biggest fat since bad mood slime. I just hope I can make it to Altair. The Kiwi is 11 light years past its last oil change, and the holographic steering assembly seems to be acting up. I better steer clear of anything big. Se oli mun Jim Kirk imitaatio, ja pahoittelen kaikille, jotka joutui siitä kärsimään. Oh, the steering system is failing again. Whoa, where'd that come from? Koska Jim Kirk teki aina näin. Phew, made it. Now I need to collect enough crystals to trade it at the Galactic Trading Post. No niin, ja siinä oli kaikki tarina, mitä saatiin, ja myöskin paskaa ääninäyttelemistä ei ole enää luvassa. Kuljemme kohti Missä on äänitehosteet? Kyllä ne on päällä. Muistaakseni se piti äänen silloin, kun se hyppää, mutta ehkä mä muistin väärin. Ja ensimmäinen taso on tietysti tämä, joka on heti hollilla. Noni, nyt sieltä tuli. Ah. PC-speaker, ehkä mä laitan vähän hiljimmalle. PC-speaker, parasta. Paras äänilaite, mitä ikinä on tietokoneelle saantu. No, ehkä ei. Mutta nostalgia on outo juttu. Nää tällaiset T-Rex-jutut. Niitä täytyy ampua peräti 5 kertaa. Ai niin, sitä ennen mä näytän. Nää siis tapahtuu tällaisissa paineistetuissa luolissa. Ja niissä kaikissa on ilmapumppu, jotka on joskus sijoitettu tosi ärsyttävästi. Jos niitä ampuu vahingossa, niin sitten sit käy huonosti. Mutta se ei haittaa ihan kauheasti, koska sitten taso alkaa vaan alusta. Tää on edelleen kaupallinen ohjelma. Mä oon ostanut tän Good Old Gamesista GOG.com. Ja mä en muista, mitä tää maksaa. Ei paljon. Sitten tulee tällaisia bonuksia
aina välillä. Nämä on hyvin nostalgisia mulle nämä kaikki äänitehosteet, koska mä pelasin tätä aikoina niin paljon. Ja siis tää on peli, joka silloin kun mä sain tän, olinkohan mä kolmannella luokalla koulussa. Mä olin joko tokan ihan loppupuolella tai sitten tokan loppupuolella tai kolmannen alussa. Ja mä muistan, että oli ihan hirveän vaikea peli. Mä en koskaan päässyt tätä ekaa episodia läpi. Ja sitten kun mä tietysti silloin kopioitin... Ai niin, leitin tuon kaksi kertaa. Sitten ne jättää tollasi. Hitsi! Jos jää kolme sydäntä loppuun asti, niin sit saa 50 000 dollaria bonusta. Mutta no, se oli tyhmä virhe, kun mä en muista, että mikä tän hyppy etäisyys ja sen sellaiset oli. Joo. Joo. Niin mä en päässyt tätä ekaakaan läpi. Ja sitten mä lainasin, tai siis kopsasin tän kavereille. Ja ne seuraavana päivänä kaikki mun kaverit, joille mä annoin tän, niin sanoi, että joo, että oli tosi helppo, että ne pääs sen samana iltana läpi. No ja mitä ihmettä. Mä oon yrittänyt siinä vaiheessa niin kuin varmaan kuukausia päästä tästä niin kuin tätä mitenkään edes alkua pidemmälle. Mä olin niin katkera silloin, että ja siitä lähtien mulla on niinku, mulla on jotenkin, tai en mä katkera ollut, mutta olin silleen, että ajaa, että mä oon paska pelaaja. Ja mulla on siitä lähtien ollut semmonen paskan pelaajan identiteetti. Joo. Luulin, että se oli jo viisi kertaa. Mä oon aina ollut aika huono lähes kaikissa peleissä, paitsi autoajopeleissä, niissä mä oon aina pärjännyt paremmin. Joskaan niissäkään mä nyt en ole mitenkään niin kuin hyvä. Jos vertaa oikeesti niihin, jotka niitä pelaa niin kuin ja ajaa silleen kunnolla tosissaan, niin mä oon ihan paskana. Mä osaan käyttää edes vaihteita. Joskus noin Danger-laatikot tippuu ja se on hassun hauskaa. Mut niin, siitä lähtien mä oon paskapelaaja. Ja mä en oo kauhean hyvä pelaa pelejä edelleen, joten siinä se on hassua, että jengi seuraa mun nykyään, kun mä lennän simulaattoreita. Joskin simulaattorilentämisessä mä oon huomattavasti parempi kuin suurimmassa osassa peleistä. Joskin siitäkin tietysti jälleen kerran kyllä minua ei mitenkään häiritse, jos jengi sanoo, että en mä osaa oikeesti lentää mitään simulaattoreita. Jos katsoo mun striimejä, niin ei siitä tule yhtään mitään. Ja sekin on silleen, että se on ihan fine. Mä oon paska pelaaja, mä oon keskinkertainen simulaattorilentäjä. Mä oon ihan fine. Olen kotona asian kanssa. Mutta siis Apogeella oli silloin aikanaan paljon tämän tyyppisiä tasohyppelyitä, jotka perustuu samaan. Jos katsoo tarkasti, niin nyt tietysti minäkin helposti huomaan, että mikä tässä on niin kuin tämän grafiikkamoottori perustuu neliöihin. Kaikki, mitä me nähdään, on neliöitä, vaikka ne näyttäisikin, että ne ei olisi neliöitä. Mutta kaikki spriteit on neliön muotoisia. Muista vielä, mistä tulee noita salaisia bonuksiakin. Mä oon pelannut tätä aikoinaan tosi paljon, ja sitten myöhemmin, joo, kun mä sitten nuorena aikuisena löysin tämän pelin uudestaan ja rupesin pelaamaan sitä, niin totesin, että joo, kyllä tämä oli aika helppo. Mä pääsin kaikki kolme tasoa, niin kuin kolme maailmaa, pääsin samana iltana läpi. Mutta siis tässä ei ole mitään erityistä. Tällä on omat faninsa. On semmoinen Crystal Caves fanitussivustokin netissä. Koska totta kai sillä on. Koska kyllähän... Koska kaikilla kunnollisilla DOS-peleillä on oma fanituskulttuurinsa netissä. Joo, mä laitoin noi pois päältä tuolla kytkimellä tuossa aikaisemmin. Noi tollaset, jos ne ottaa suoraan, niin niistä saa 1000 pistettä. Jos ne ampuu, niin niistä tulee sana bonus ja sitten lopussa saa paljon isompia pisteitä, vaikka lähtökohtaisesti saakin paljon pienempiä. Täällä on power-upi ja kaikkea. Mutta siis tosiaan, ei mitenkään merkittävä, mutta minun historialleni erittäin merkittävä peli. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon katsonut muita,
muita Apogeen tasohyppelypelejä, niin mä oon todennut, että joo, näyttää tutuilta, joskin tota, ne on paljon kökömpiä. Ja nyt tietysti kun katsoo, että vuodelta 1991, tää on varsin suhteessa katsottuna myöhäinen Apogee tasohyppely, jos vertaa esimerkiksi tohon, ai niin, tuonne. Jos vertaa esimerkiksi vaikkapa Commander Keeniin, mikä on niitä legendaarisimpia, sekin oli Apogeen kustantama, ja tällaisiin, niin tää on myöhäisempi, ja sen takia tää toimii sujuvammin. Mut samaa, tätä on 16 pikseliä kertaa 16 pikseliä, neljö spriteilla toteutettu, ja tasohyppelyitä oli tosi, tosi monta. Tää tunnetaan erityisesti siitä, että tässä on aika selkeät nämä spriteit. Ai hitsi, mä unohdin ampua ton. No. Mä keskityn puhumiseen, ehkä se on ihan reilua silloin, kun tekee tällaista videota. Ja... Niin. Mistä mä olen puhumassa? Mä oon myöskin paska YouTubea, jos ootte huomannut. Mut niin, tää tunnetaan siitä, että se on selkeät grafiikat ja hienot animaatiot, josta se itse sanoo, se tyyppi, joka tätä kehitti, niin sanoo, että se johtuu ihan siitä, että se ei osannut kauhean hyvin animoida mitään, niin se käytti paljon enemmän freimejä per animaatio kuin mitä varsinaisesti olisi tarvinnut, joka saa sen näyttää tosi sujuvalta ja jouhealta sen animaation, vaikka oikeasti se oli vaan sitä, että se ei osannut kunnolla sitä animoida. Perfect Health! Tätä yritin demota aikaisemmin. Mutta tämä on loogisesti. Nämä siis ei ole missään järjestyksessä, ei missään paremmuusjärjestyksessä. Nämä oikeastaan missä järjestyksessä nämä tuli mieleen järjestyksessä. Ja se oli Crystal Caves. Minulle nostalginen, en tiedä. Laittakaa kommentteihin, jos tämä on jollakin muullakin jollain tasolla nostalginen. Veikkaan, että ei oo, koska tää ei tosiaan oo ihan hirveän tunnettu ollut koskaan, mutta olisi hauska kuulla, jos jollakin muullakin on muistoja liittyen Crystal Cavesiin. Tältä osin minä kuitenkin sanon, että kiitos huomiosta, jos ketään tämä kiinnosti. Mä tiedän, että joitakin kyllä kiinnosti. Mä tiedän, ja te tiedätte, keitä te olette. Ja toivottavasti muutkin saivat tästä jotain irti. Mutta näiltä osin näkemiin ja palataan asiaan taas normaalin sisällön parissa ja sitten jossain vaiheessa taas seuraava instanssi PIN Top 10 DOS-peleistä.